Kotkan edustalta on löydetty lähes 20 hylkyä. Ja niistä toistakymmentä voidaan liittää Ruotsinsalmen meritaisteluihin. Kun sinne hylkyyn sitten sellaisen pimeyden läpi pääsee ja näkee siitä edes sen pienen osan, tuntee itsensä todella pieneksi. Se tunnelma siellä on ehkä vähän semmoinen aavemainen, jopa ehkä vähän pelottava. Saattaa olla, että lähestulkoon omaa kättään ei näy. Usein noista hylyistä näkee ehkä noin metrin kerrallaan. Nikolai on tietyllä tapaa ainutlaatuinen, koska se upposi aika nopeasti, eikä siitä ehditty pelastaa silloin sen taistelun aikana oikeastaan mitään. Tuolla hylyllä on ihan valtavasti tarinoita kerrottavana, ja niillä ihmisillä, joita on ollut noin 400, joista 12 lukuun ottamatta kaikki hukkui, niin me ei tiedetä heidän nimiään, mutta me päästään heidän elämiinsä käsiksi kaikkien niiden esineiden ja ton laivan hylyn avulla. Hylystä on nostettu toki paljon sodankäyntiin liittyvää esineistöä, niistä tietenkin ehkä suurimpina ja helpoimmin tunnistettavina ne laivan tykit. Mutta sitten toki ehkä koskettavimpia on ne pienet henkilökohtaiset esineet, kengät, saappaat, puulusikat. Kaikki ne, jotka kertoo siitä arkielämästä, miten siellä laivassa on eletty sen taistelutilanteen välillä. Erilaisten luotaimien avulla me pystytään tekemään laivan hylyistä ikään kuin ilmakuvan kaltainen kuva. Mutta sitten tällainen 3D-malli tehdään valokuvaamalla tai videokuvaamalla hylky siellä merenpohjassa, ja sen jälkeen erilaisten tietokoneohjelmien avulla siitä voidaan rakentaa kolmiulotteinen malli. Niiden mallien avulla me saadaan kokonaiskuva hylystä ja me voidaan tuoda se ikään kuin pinnan päälle se laivan hylky sieltä merenpohjasta.